Eesa Sorvali. Moi! Tilasin bändipaitoja ja nyt keikkajärjestäjä ilmoitti, että kovan kysynnän takia järjestävät sunnuntaina alkuillasta toisen keikan. Okei. No mähän katon tästä sitten, että onko teidän tuotteita saldolla vai pitääkö niitä tilata lisää? Howlbag on älykäs ja helppokäyttöinen toiminnanohjauksen alusta, joka auttaa yritystäsi pysymään ajan tasalla. Pilvipalveluna Howlbag on saavutettavissa missä ja milloin tahansa. Teidän paitoja näyttäisi olevan M ja LK:ssa molempia pari lavaa varastossa, että lisätäänkö 5 laatikkoa kumpakin koko? Joo, se kuulostaa hyvältä. Noin, nyt sieltä tulee 2 riviä lisää tavaraa. Varastokerät on tuosta piakkoon ja sitten se lähtee tulemaan. Visiomme on, että Howlbagilla olet aina kartalla, mitä tapahtuu ja mitä ei tapahdu. Kehitämme älykkäitä ratkaisuja ja hyödynnämme uusimpia mahdollisuuksia, mukaan lukien tekoälyä. Kiitos oikein paljon. Tässä on aika paljon hässäkkää, kun pitää järjestellä vielä tuo sunnuntain henkilökunta ja tarjoulutkin kuntoon. Eipä mitään. Hei, mulle tuli tähän just ruudulle ilmoitus, että te olette yleensä näihin aikoihin tilannut kesäfestareiden myyntikojon tuotteet. Että pitäisikö meidän jutella aiheesta lisää vaikka ensi viikolla, kun on paremmin aikaa? Ai niin, noissahan on tosiaan aika pitkät toimitusajat. Hyvä kun muistutit. Juu, mä pistän tästä itselleni tehtävän, niin palailen asiaan. Howlbagin ainutlaatuinen ERP-järjestelmä ei ainoastaan helpota päivittäistä työtäsi, vaan se myös ennakoi ja muistuttaa sinua tulevista tarpeista. Erittäin hyvä. Arvostan todella paljon teidän proaktiivista otetta. Olemme muutenkin olleet erittäin tyytyväisiä proseduurin palveluihin ja joustavuuteen. Haluamme, että yrityksesi toiminta on sujuvaa ja tehokasta. Siksi kehitämme jatkuvasti uusia ratkaisuja ja hyödynnämme uusimpia teknologioita. Yhdessä voimme tehdä yrityksesi toiminnasta entistä parempaa. Proseduuri.